Ja kysymyksessä on todella mahtava kampe, niin kuin näette tuossa. Siellä on potkua tuolla autossa. Hiukan Ei tosiaan ja Ford Fiesta. No niin, ja Vesi on lusikka sitten kyllä katsoo täällä silmä kovana, että mitä tapahtuu ja kuuntelee äänellä ja Karho tulee oikein tyylikkäästi sieltä. Tää on sepitetty vetoisesta takavetaaja. No niin, sieltä tulee Oulun automaalimies sitten. 34-vuotias perheenisä ja Toyota Starleilla ja Katajalla on sitten hiukan isompi kone tuossa autossa, joten aivan väärin muista. Ja Kataja on Tietysti paikassa menee myöhemmin. Kantori. Mutta sieltä tuodaan. Ja tässä todellakin numerolla 9 Salon Pekka tuolla puskivetoisella RS. Numerolla 10, Seppo Siinä Väätäinen numerolla 10 ja RS Eskorttia. Nyt katsotaan mitä tapahtuu. Aika kaukaa hän muuten hakee Keltainen nyt se vie ja arvoisa yleisö, olkaa hyvä, pysykää katsella. Loukkola sieltä tulee. Ja Loukkolalle näytetään nyt sitten keltaista ja huomaatteko, Loukkola varmasti siellä sitten. Jaha, keltainen on menetty pois. Onko siellä sitten Väinäinen päässyt jatkamaan? Loukkola todella Valtonen ja Valtonen ottaa rauhallisesti. Hän tietää tuon paikan. Tuossa on hiukan paha paikka. Ja Tiisen. Johtaja kotipaikka on vaaka. Tukijoina. Ja todella muuten siisti auto. Jee, sai pitää kilpa-auton rakentaa. Ja tukijoina muun muassa Olvi Oy. Muun muassa tukemassa Keekeä ja siinä Keekeen ollaan pitkän omaisella Arkola varmaan joukivia lepposia. Leppo tulee 18. Ei tule kuin 15. Sieltä tulee Kari Korhonen. No auto, jossa voimaa ei ole, muuten kun sieltä tulee 18. Pekkala. Vähän on koko ajan edellä ja nyt täytyy tulla Ihalaisen. Nyt ei enää silmät pompimakka toinensa. Ja nyt tulee Ihalainen. Ja parta on kammattuna ja rauhallisesti tulee Ihalainen. Hän tuntee tämän mutkan. Hiukan välähtää Ihana. Mutta hän sattuu olemaan viran toimituksessa, kuten näitte siellä Oikas. Teki justiin oikein. Ai just oikein. 44 numerolla Arto Grönlund. Hiilingin moottoriurheilijasta vuoden. Todellakin, kerran vielä niin, mikäli joudutaan istumaan. One, your favorite music. Omo 80 järjestävän seuran kuljettaja. Jukkis varmasti aivan hetken kuluttua myös tässä meidän kuulutuspisteessä. Siinä Lehtosaari sitten tuolla neliveto Lanssialla. Härmän ohjaama ja mahdoton meuhon. On siellä muuten
Oliko se etu? Tulee muuten Leinonen. Ja niin kuin sanottua, ei kyllä liity mitenkään ikään. Se liittyy aika avankerilla ja tämä on tämä avankeri sellainen todella. Kyllä sen näkki tuosta. Tuosta kun tulee sisään. 31 numerolla. Siinä Harri sitten lyhkäsee myös menevään ja Oulun autoveikkaus. Kuljetusliike Karhu. Pössel keittiö tukemassa, vauhtia antamassa ja Niina Lusikka ja Käväsin eilen katsomassa siellä tallissa ja siellä oli grantikatastrofi tavalle. Paniikki öljyn laudrutin vuoti jostakin eikä meinannut millään löytyä sitä vikkaa. Marko Suurikka 43 ja Oulun urheiluautoilijat siinä tulee ja Marko vetää. Markohan on nuori kaveri, ajanut suunnassa ralleja. Tänä vuonna elikkä kova on kasa. Jotenkin niin kuin väikkyy mielessä, että Koskela on ajanut ennenkin vuorsilla ja ajanut välillä niin kuin lujaakin ja sieltä häntä pukataan sitten tulemaan sitä vuotia. Ja vuotille vauhtia antamassa muun muassa ja Jannehan on Herätys ovat hänen tukijoitaan. Noin paljon tälleen. Toi Hannu Pysy. Veikkaan ainakin. 55 pitäisi olla numero 56. Lämsä Vesku. Vesa Lämsä 56. Ja Lämsä olivat tässä yhteistyökumppaneita Paavola Veskolla ja miksei tapahtuu. Ja nyt on grande problemo sen moottorin kanssa uskoisin, eli hän tuossa asiaa tutkustelee nyt. Siellä on jotakin tapahtunut, eli hän on nyt sitten jäänyt. Siinä oli Paavola ja Heikki Kaudeus, Annanpalon konepaja sekä eka säästö kakka. Ja siinä tulee numero 70, eli Peltola. Yhteistyökumppaneita Oulun auto ja Kone Maalaus. Ja siinä tulee muuten Marko ja todella tyylikkäästi katsotaan kuinka hän tuota autoa. Sieltä tulee RSL ja sieltä tulee 74. Ikä 25 vuotta. Autokorjaamo K. Leinonen muun muassa häntä tukemassa. Sekä
Pekka sieltä tulee ja Pekka myös hakee kovasti siirtämistä johonkin suuntaan ja se suunta on ainoastaan. Katajalla on nyt näköjään vauhtia jälleen ja ei muuta kuin rottesta pesään ja sieltä tullaan. Hiukan taaksepäin, nimittäin on oletettava, että Nallu tulee ja lujaa. Ja Nallu tulee ja lujaa sieltä. Lumpra lujaa. Ja lentää. Ja on sillä vaan tuolla Ipatilla vauhtia. Ja Kivee lentää ja luistaa ja se kotipyysi oli muuten lähellä. Menee, mutta menkee. Kyllä täällä on rärässä ja 59 Vehka-aja siinä menee. Vehka-aja nyt tulee sitten hiukan rauhallisesti. Ja Vekkaisen pitäisi olla kyllä siellä on ja siinä on Heikki Kauppi. Heikki Kauppi on Lenkkilä 13220 kastissa ja 9 tulee Paavola myös. Ja ei muuta Vesa Vänsä. Ja nyt tulee lujaa. On kyllä mä veikkaan, että Lämpsä vielä on ihan tappelemassa. Voimasti tuodaan. Hallitusti taittaa tonne kaarteeseen ja mitenkään nopeasti 54. Mikko Katiska. Odottelemme sitten, sieltä tulee Koskela. 44 ja Koskela todellakin hienosti ajanut siihen. Ja Koskelan jälkeen ja todella ollaan sivussa siitä rata-alueelta ja siinä tulee Hiltola.